Elokuvaohjaaja Dome Karukoski, olet HJK:n kannattaja ollut kuulemma 80-luvulta saakka. Voitko hieman valottaa, millainen suhde sinulla on HJK:hon? No, täällä on käyty, tällä alueella on käyty silloin Ispiliuksen aikaa ja on käyty katsoa isoja starjoja. Ja ehkä klubi on ollut iso juttu, varsinkin just eurokenttä-asia. Musta ehkä hienoimpia kokemuksia on ollut, mä oon ollut Apoel Nikosia vastaan HJK-peliä katsomassa siis Nikosiassa. Joo. Koska mä satuin olemaan siellä 10-vuotiaana, 86, kun se olisi ollut. Joo. Ja sieltä tuli pelaa europelejä ja mä kävin katsomassa siis nimenomaan niin kuin NS vähän niin kuin molempien kannattajan. Apoel tietenkin mä oon syntynyt Kyproksella, niin, ja sitten tuossa HJK ehkä semmoinen lapsuuden tavallaan. Joskus lapsena ajattelin, että no ehkä joku päivä pelaisi klubissa. Että niin kävin katsoa vähän niin kuin ristiriitaisin tunteen niin kuin kannattamassa vähän niin kuin molempia Nikosiassa. Muistan sen pelin niin kuin vielä ihan silleen niin kuin täysin monella tapaa ja se on niin kuin hienempi kokemuksia, mutta sieltä jostain 80-luvulta tai on jo niin kuin sillä tavalla vähän semmoinen ikään passiivinen fani. Näin. No HJK:han on voittanut nyt Veikkausliigan mestaruuden 3 kertaa peräkkäin. Onko mahdollista, että myös tällä kaudella juhlitaan tällä Sanoma Stadiumilla mestaruutta? No materiaali riittää, että se ei ole siitä kiinni, että sit se on nimenomaan yksittäisen pelaajan onnistumisista, siitä tavallaan pelataan tietyllä tapaa kurinalaisesti, mutta samalla, niin kuin sanottu HJK, ehkä on pakko pelata aina kotikentällä aina, niin kuin sanotaan, niin kuin rynnistäen niin sanotusti, että maalipaikkoja tulee ja peli on viihdyttävä. Että se on vähän niin kuin tavallaan, kun HJK on tietyllä tapaa siis niin kuin Barsa Suomessa asema, että sun pitää niin kuin viihdyttää samalla, kun sun pitää onnistua. Niin, kyllä mä voisin niin kuin mestaruuteen lyödä niin kuin rahani likoon. Ehkä ei kaikkea, mutta jonkun verran. Että sanotaanko, että pannaan vetoa, että kyllä HJK hoitaa mestaruuden tänä vuonna. No, kesähän on jalkapallon juhlaa täällä Suomessa, mutta myös elokuvaohjaajille se tarkoittaa paljon töitä, mitä Dome Karukosken kesään kuuluu. No, me tehdään semmoinen elokuva nyt alkukesästä, että onko korjaa loppukesästä, kun Leijona sydän. Ja se kertoo niin kuin skinheadista, joka rakastuu naiseen, joka sitten, jolla sitten tulman puoliksi musta, muslimipoika, ja siitä sitten sattuu ja tapahtuu. Ja käsitellään tietenkin maahanmuutto-ongelma, mutta myöskin viihteen kautta. Ja kyllä tämä kesä menee aika paljon siinä. Et sehän on meidän jalkapallon kannalta, tämä kesä on meille elokuva-alan ihmisille vähän traagista aikaa, koska tuo maailman suurin lamppu on pystyssä. Ja kun Suomen resursseja tehdään, niin me yritetään aina hyödyntää sitä maailman suurinta lamppua. Ja tällöin kesät menee aina oikeastaan töissä. Et kyllä tämä heinäkuukin mulla niin kun menee ihan täysin työn piirissä. Joo. No, maanantaina HJK kohtaa Veikkausliigan juhlapäivän ottelussa TPS. Olet tässä ottelussa julkistulos vetäjänä. Minkälainen tulos laitetaan? Mä laitan 2-0 HJK:lle. Perustelut on se, että ehkä toi jälleen kerran tappio Maarianhaminassa, niin sisuntaa jengin. Ja sit Pelvas tulee, jos ei jo avauskokopanossa, niin tulee vaihdos tekemään ainakin yhden. Ja sit meikäläisen yksi suosikeista Zeneli, joka edustaa semmoista tiettyä taiteiluonnetta, mitä ehkä joskus juniorivuosina itsekin edustin, niin tekee sen toisen. Joo. Pannaan siihen niin kuin 2-0 tulokset.